Moi! Tervetuloa tutustumaan OP-osaketutkimukseen. Tältä etusivulta löydät heti tuoreimmat suositus- ja tavoitehintamuutokset. Nuolen suunta ja väri kertovat, mihin suuntaan suositus- ja tavoitehinta on edellisestä kerrasta muuttunut. Tältä löydät myös ajankohtaisia asioita, viimeisimmät katsaukset, yritys- ja toimiala-analyysit, makro- ja markkinanäkemykset. Seuraava välilehti, arvostusluvut. Täältä löydät eri arvostusluvuin nämä kaikki yli 80 meidän analyytikoiden analysoimaa yhtiötä ja pystyt niitä järjestelemään yläpalkista. Tuottolukuja löydät 5 eri ajanjaksolta ja yläpalkista pystyt näitä järjestelmään performanssin mukaan. Hakuyhtiöstä tänne voit valita enintään 5 kriteeriä. Näillä tunnusluvuilla pystyt sitten rajaamaan itsellesi juuri ne yhtiöt, mistä sinä olet kiinnostunut. Vertailu on vastaava kuin tuo edellinen hakuyhtiöstä. Tässä kulma vain on se, että valitset ensin osakkeet, otat vaikkapa metsäalan yhtiöt ja täällä näin pääset sitten eri tunnusluvuin vertailemaan näiden yhtiöiden performansseja. Seuraavaksi löydät kattavan kirjaston meidän osaketutkimuksista ja analyyseistä. Seuraava kirjasto korko- ja valuuttatutkimuksista. Ja lopuksi pääset vielä tilaamaan herätteitä ja hälytyksiä suoraan sähköpostiin, kun meiltä tulee uusia tutkimuksia. Lähdään siinäkin tutustumaan.